Maailmassa on monia kirjoja, mutta ainoastaan yksi kirja, jota voidaan kutsua kirjojen kirjaksi. Tervetuloa mukaan tähän Raamattu ja ihmiskunnan tulevaisuus -ohjelmasarjaan. Tässä ohjelmasarjassa käsittelemme lopun aikoja ja tänään meillä on hyvin mielenkiintoinen ja vakava aihe. Mitä Raamattu sanoo ahdistuksen tai vihan ajasta? Tätä aihepiiriä kanssani täällä studiossa on käsittelemässä Avainmedian toiminnanjohtaja Niilo Närhi. Niilo, tervetuloa. Kiitoksia. Niilo, mitä ahdistuksen tai vihan aika, kun käsittelemme lopun aikoja, mitä se tarkoittaa? Nyt maailmassa periaatteessa syntilankemuksen jälkeenhän on aina ollut ahdistusta ihmisillä, jotka elävät ulkopuolella Jumalayhteyden. Heillä on ahdistusta matkan varrella ja myöskin uskovilla Jeesuksen seuraajilla on erilaisia ahdistuskokemuksia ja jaksoja omassa elämässä. Mutta kun me puhumme eskatologian lopun aikoihin liittyvästä suuresta ahdistuksen ajasta tai vihan ajasta, niin nämä ovat aivan jotain muuta, koska Matteuksen evankeliumin 24. luvussa sen jakeessa 21 Jeesus sanoi näin, sillä silloin on oleva suuri ahdistus, jonka kaltaista ei ole ollut maailman alusta hamaan tähän asti eikä tule milloinkaan. Tarkoittaa siis sitä, että kaikki sodat, kaikki maanjäristykset, kaikki ruttotaudit, mustat surmat, muut historian saatossa, jotka ovat tuoneet tullessaan paljon ahdistusta ihmisille, eivät ole mitään verrattuna tähän suureen ahdistukseen, jota Jeesus tässä ennustaa. Ei sieltä maailman luomisesta sen päätöshetkiin asti. Profeetta Daniel. Eli vielä tarkennan. Eli juuri tuo jae, jossa Jeesus puhui tästä vihasta, niin se viittaa siis puhtaasti tähän vihan aikaan tai ahdistuksen aikaan, joka ilmestyskirjassa mainitaan. Ymmärsinkö oikein? Kyllä, koska Matteus 24 on yksi Uuden testamentin suuria eskatologisia lukuja, jossa Jeesus vastaa opetuslasten esittämään kysymykseen hänen tulemuksestaan, merkeistä siihen liittyen. Ja sitten Jeesus kertoo, mitä tulee tapahtumaan ennen hänen tulemustaan, ja siinä hän nimenomaan viittaa tähän suureen ahdistukseen, jonka profeetta Daniel myöskin nosti esille Vanhan testamentin puolella. Hänen kirjansa 12. luku jae 1 sanoo, ja se on oleva ahdistuksen aika, jonka kaltaista ei ole ollut siitä saakka, kun kansoja on ollut hamaan siihen aikaan asti. Ja tässä kohtaa Daniel viittaa sitten tänne Herran päivään, joka kuvaa näitä lopun tapahtumia. Tämä on mielenkiintoinen toteamus. Nyt kun lopun aikoja käsitellään ja tämä ilmaisu Herran päivä, se nousee monessa yhteydessä esille ja minäkin olen kuullut tästä Herran päivästä eri näkökulmia ja tulkintoja, niin onko siis tämä vihan aika sama kuin Herran päivä? Nimenomaan tätä aikajaksoa kutsutaan monilla eri nimillä. Suuri ahdistus, vaivan aika, vihan aika ja myöskin Herran päivä. Nyt
kun luemme vanhaa testamenttia, niin useat vanhan testamentin profeetat ennustivat ja ilmoittivat tämän pimeyden ja synkeyden ajan koittavan ja he kutsuivat sitä muun muassa Herran päiväksi. Esimerkiksi profeetta Joel ensimmäisessä luvussa jakeessa 15 sanoo näin: voi sitä päivää, sillä lähellä on Herran päivä ja se tulee niin kuin hävitys kaikki valtialta. Vihan aika ja ahdistuksen aika eri muodoissaan mainitaan Raamatussa ainakin 60 kertaa ja silloin aina viitataan niin kuin lopun aikojen loppujaksoon, joka on se Herran päivä. Minun käsitykseni mukaan Herran päivä alkaa ylöstempauksen jälkeen, joka sitten kulminoituu tähän Jumalan vihan aikaan, vihan päivään. Nyt me ei tietenkään puhuta yhdestä päivästä, vaan kun Raamattu käyttää käsitettä Herran päivä, niin se on jakso, tietyn ajan kestävä jakso, eikä pelkästään niin kuin yksi päivä. Minkä tähden tällainen vihan aika tai ahdistuksen aika tulee? Mikä on syy? Nyt on tärkeää tutkia Raamatusta tätä syytä ja mikä niin kuin tavallaan aiheuttaa tämän ahdistuksen ajan ja vihan ajan päivän tulon. Kun profeetta Jesaja, joka oli hyvin tarkka ennustaja, joka ennusti Herran tulemuksen, Jeesuksen tulon ensimmäistä kertaa ja sitten myöskin hänen toisen tulemuksensa, niin kun hän kuvailee kirjassaan tulevan Messiaan tehtävää, niin 61. luku ja 2. jae todetaan siellä, mitä kaikkea Messias tulee tekemään, niin se huipentuu sitten tähän julistamaan Herran otollista vuotta ja meidän Jumalamme koston päivää. Nyt kun Jeesus sitten Messiaana, kun ilmestyy näyttämölle, niin Luukaan evankeliumin 4. luvussa Jeesus siteraa tätä profeetta Jesajan kirjoitusta, mutta hän jättää tämän viimeisen lauseen pois. Ja hän päättää tavallaan ohjelmajulistuksensa tähän julistamaan Herran otollista vuotta, piste. Ja sieltä jää pois tämä meidän Jumalamme koston päivää. Niin, miksi? Tämä on hyvä kysymys ja se johtuu siitä, että silloin kun Messias tuli ensimmäistä kertaa, niin silloin oli Herran otollinen vuosi. Silloin oli se aika, jolloin juutalaisille tarjottiin Messiaan kautta pelastusta ja siirtymistä niin kuin kansakuntana myöskin tiettyihin tehtäviin, mutta koska juutalaiset eivät ottaneet vastaan, niin tämä Herran otollinen aika siltä kertaa meni heidän ohitsensa. Ja tämä lause, joka jäi Jeesukselta mainitsematta, meidän Jumalamme koston päivää, se oli päivä, jota meille sitten valaisee ja kuvaa ilmestyskirjan tapahtumat, kun me siellä katselemme Herran päivää. Ja Johanneshan sitten näkee Raamatun viimeisessä kirjassa, kuinka karitsa alkaa avata näitä lukitun kirjan sinettejä. Ja sieltä vyöryvät nämä Jumalan kostonpäivän asiat sitten meidän eteemme. Ja kun karitsa avaa 6. sinetin, siellähän kuvataan näitä vaiheita, jotka johtavat siihen, että nämä Jumalan tuomiot koittavat. Niin missä muuten tämä kyseinen teksti on kirjoitettu? Kun
me tulemme ilmestyskirjan 5. lukuun, niin Karitsa alkaa avata näitä sinettejä, tai hänelle annetaan se kirja, ja 6. luvussa sitten avataan näitä sinettejä, niin siellä sitten käy ilmi, mistä tässä ahdistuksen ajassa ja vihan ajassa loppupelissä on kysymys. Alkaa nämä tuomiot vyöryä, taivaan voimat järkkyvät ja sitten maan päällä asuvat sanovat jotakin erittäin pysähdyttävää. Ilmestyskirjan 6. luvussa jakeessa 16. He sanovat vuorille ja kallioille, langetkaa meidän päällemme ja kätkekää meidät hänen kasvoiltansa. Ja sitten tulee tämä tärkeä, joka valtaistuimella istuu ja Karitsan vihalta, sillä heidän vihansa suuri päivä on tullut. Kuka voi kestää? Eli tässä nyt sitten paljastuu se, että mistä niin kuin ahdistuksen ajassa ja vihan päivässä tai Herran päivässä on kysymys. Se on Karitsan ja Jumalan vihan aikaa. Ja ilmestyskirjassa on ainakin 7 kertaa viitattu siihen, että nimenomaan ahdistuksen ja vihan ajassa on kyseessä Jumalan ja Karitsan viha, joka kohtaa sen aikaista maailmaa. Hyvin pysäyttävää kuvausta ja hyvin pysäyttävää tekstiä, mutta voisitko valottaa, keneen tämä tuomio kohdistuu? Niin, tärkeää on tiedostaa, että tässä on oikeasti kysymys Jumalan aikaan panemat tuomiot. Mehän tapaamme tänä päivänä ihmiset kuvata Jumalaa vähän niin kuin joulupukkina, yläkerran ukko, joka istuu pitkä parta ja hymyilee ja naureskelee ja on joulupukki, joka jakelee lahjoja ihmisille. On Jumala armollinen, on Jumalassa näitä lempeitä, pehmeitä piirteitä toki, mutta Jumalassa on myöskin näitä tuomioon liittyviä piirteitä. Kun me luemme ilmestyskirjaa, 6. luvussa Karitsa alkaa avata näitä sinettejä ja luemme koko sen jakso, jolloin tämä Karitsa ja Jumalan viha, se jakso kestää 6. luvusta 19. lukuun, niin me näemme, että tämä viha kohdentuu nimenomaan Jumalasta hyljänneeseen maailmaan. Ja ne etenevät, siellä on nämä sinetit, pasunat ja maljat, joiden takana on sitten näitä erityyppisiä tuomioita. Ja tämä Herran päivä on siis järkyttävien tuomioiden aikaa, joka nimenomaan kohdentuu Jumalasta luopuneeseen ihmiskuntaan ja maailmaan. Se on kristallin kirkkaasti meille kuvattu ilmestyskirjassa. Tahtoisin vielä peruuttaa tähän tematiikkaan, missä käsitellään, että Jumala on rakkaus, hyvä, pyhä, oikeamielinen. Ja sitten tulee tämä tumma tausta, että Jumala on pyhyydessään kiivas Jumala. Ja nyt ilmenee, että hän tuomitsee, hän ilmaisee vihansa syntiä, paholaista, hänen seuraajiaan kohtaan. Nyt nykymaailmassa, kun me elämme, humanismi, monet muut ideologiat jylläävät ja nämä samat ajattelutavat rupeavat väistämättä vaikuttamaan myöskin kristillisessä ajattelussa. Millä tapaa, Niilo, sinun näkemyksesi mukaan tämä rakastava, armahtava Jumala ja tämä vihan ja tuomiot langettava Jumala, kuinka nämä voidaan yhdistää? Ne voidaan yhdistää
sillä tavalla, että Jumalassa Raamatun ilmoituksen mukaan on erilaisia ominaisuuksia. Hän on rakkaus, hän on vanhurskas Jumala, hän on pitkämielinen Jumala, hän on armollinen, hän on uskollinen Jumala. Mutta niin kuin totesin, niin hän on myöskin vanhurskas Jumala, joka tarkoittaa sitä, että Jumala tekee kaikessa, mitä hän tekee, ja hän tekee aina oikein. Ja nyt hän on säätänyt tietyt periaatteet, joiden mukaan, tietyt lait, joiden mukaan ihmiskunnan tulee elää, ja myöskin on säädetty tietyt sanktiot ja seuraukset siitä, jos ihmiset rikkovat hänen lakejaan ja säädöksiään. Ja Jumala ei yksinkertaisesti vanhurskaudessaan, oikeudenmukaisuudessa, oikeamielisyydessä voi katsella sormiensa läpi täällä maailmassa rehottavaa jumalattomuutta ja syntiä, vaan hän joutuu sen tuomitsemaan. Tähän aihepiiriin me palaamme sitten tarkemmin, kun me katselemme näitä tuomioita, jotka kohtaavat ihmiskuntaa. Mutta noin pähkinänkuoressa sanottuna Jumalan vanhurskaus edellyttää sitä, että hänen on myöskin tuomittava synti, jota ihmiset täällä harjoittavat maan päällä. Mutta onneksi Jumala on myöskin valmistanut syntiin langenneille ihmisille tien ulos tästä tuomiosta. Siihen aihepiiriin palaamme sitten hieman myöhemmin. No nyt kun mainitsit tästä ahdistuksen ajan kautta vihan ajan kohteesta, kehenkä tuomio kohdentuu, tarkennuksena kysymys, onko siis Kristuksen Jeesuksen seurakunta mukana vastaanottamassa näitä tuomioita ja kokemassa näitä tuomioita? Minusta ilmestyskirja kuvaa sen hienolla tavalla ensimmäiset 3 lukua. Siellä mainitaan seurakunta kokonaista 19 kertaa. Jeesus tarkistaa, mikä oli sen aikaisten seurakuntien tilanne ja tila. Sitten kun mennään eteenpäin 4. luvusta tuonne lukuun 19, jossa sitten aletaan kuvata näitä tuomioita, jotka kohtaavat ihmiskuntaa, niin seurakunta ei mainita yhtä ainutta kertaa. Lopussa sitten luvussa 22 yhden ainoan kerran, jolloin nämä tuomiojaksot on jo kuljettu ohitse. Tämä kertoo minulle hyvin vahvasti sitä, että nämä tuomiot eivät suinkaan kohdennu Jeesuksen seuraajia kohtaan ja vastaan, vaan ne ovat jumalatonta maailmaa kohtaan. On myöskin merkille pantavaa, että kun Paavali ensimmäisen Tessalonikalaiskirjeen 5. luvussa puhuu tulevasta Herran päivästä ja turmiosta, joka yllättää äkkiä arvaamatta ihmiset, niin hän toteaa siinä samassa yhteydessä, että Jumala ei ole määrännyt meitä vihaan, vaan saamaan pelastuksen Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Siis tässä eskatologisessa osiossa Paavali toteaa, että Jumala ei ole määrännyt omiansa vihaan. Hän tulee meidät pelastamaan ylöstempauksen kautta tulevasta vihasta. Ja nyt sanoisinkin näin, että ne, jotka uskovat, että seurakunta jää tänne vihan aikaan, ahdistuksen aikaan tai vihan aikaan, niin heidän kyllä pitäisi alkaa valmistamaan seurakuntaa tähän kauheaan aikaan. En ole kuitenkaan kuullut tämän kaltaista opetusta. Ja meidän on huomioitava, että kun Paavali päättää ylöstempausta käsittelevän jakson ensimmäisen Tessalonikalaiskirjeen 4. luvun lopussa, niin hän sanoo näin, että rohkaiskaa toisianne näillä sanoilla. Mä luulen, että ne, jotka ajattelee, että seurakunta on täällä vihan ajassa mukana, ahdistuksen ajassa mukana, niin heidän on aika vaikea löytää rohkaisun elementtejä sen opetuksen kontekstista. Kun mietit tätä lopun ajan tapahtumien aikajanaa, niin milloin näet
ja että missä vaiheessa tämä vihan aika toteutuu? Niin kuin jo totesin, niin uskon, että tämä vihan aika lähtee vyörymään ja realisoitumaan ylöstempauksen jälkeen ennen Jeesuksen näkyvää paluuta. Tämä tuomio ei kohdennu seurakuntaan, vaan jumalattomaan maailmaan. Raamattu kyllä toki osoittaa, että me Jeesuksen seuraajinakin joudumme läpikäymään erilaisia ahdistuksen aikoja. Johanneksen evankeliumin 16. luvussa jakeessa 33 Jeesus sanoo, maailmassa teillä on ahdistus. Apostoleen teot 14. luku jae 22 sanoo, monen ahdistuksen kautta meidän pitää menemään sisälle Jumalan valtakuntaan. Siis ahdistus on normaali ilmiö, joka kuuluu myöskin uskovien ihmisten elämään, mutta suuri ahdistus ja vihan aika ei ole tarkoitettu seurakuntaa varten, vaan sitten niin kuin olemme jo alleviivanneet ja todenneet, se kohdentuu jumalattomaan maailmaan, joka lähtee seuraamaan antikristusta ja kategorisesti kieltää ja hylkää elävän Jumalan. No missä seurakunta on sillä aikaa? Seurakunta temmataan ylös taivaaseen ja siellä seurakunnalla on kaksi mielenkiintoista asiaa edessään tämän ylöstempauksen jälkeen, johon myöskin sitten palaamme myöhemmin. No vielä tällainen kysymys, kuinka pitkä tämä vihan tuomioiden ahdistuksen ajanjakso on? Tästäkin on olemassa niin kuin monista muistakin lopun ajan tapahtumista niin, ja niiden detaljeista, niin on olemassa erilaisia näkemyksiä, mutta itse henkilökohtaisesti uskon tämän aikajakson kestävän 7 vuotta, joka jakautuu 2 jaksoon. Danielin kirjan 9. luvussa profeetta kuvailee Israelin kohtaloita ja siellä meille kerrotaan 70 vuosiviikosta ja siitä, kuinka 1 vuosiviikko on vielä jäljellä, joka sitten realisoitu lopun aikoina. Ja tämä jakso, 7 vuotta kestävä jakso, jakautuu 2 aikaan. Se on ihan oma aihepiiri. Emme tiedä, lähteekö tämä 7 vuoden jakso liikkeelle välittömästi ylöstempauksen jälkeen vai onko siinä tiettyjä välivaiheita, jotka valmistavat antikristusta vallan nousuun ja ottoon. Mutta se varsinainen suuri ahdistuksen aika, uskon sen kestävän 7 vuotta. Vielä tämän jakson loppuun. Kuinka näet, onko tällä ajanjaksolla vielä jotakin muuta tehtävää kuin nämä Jumalan vanhurskaiden tuomioiden esiin nostaminen? Uskon, että niin kuin ilmestyskirja meille mielestäni selkeästi kertoo, että ei ole kysymys pelkästään tuomioista, vaan myöskin siitä, että näiden tuomioiden kautta sekä juutalaisia että pakanoita pyritään niin kuin kypsyttämään siihen, että he hyväksyisivät pelastuksen, joka näyttää olevan vieläkin vihan ja vaivan aikana tarjolla ihmiskunnalle. Niillä on kaksinainen tarkoitus tuomio, mutta myöskin tuomioiden kautta se, että ihmiset voisivat vielä vastaanottaa pelastuksen. Tähänkin aihepiiriin palaamme myöhemmin. Niilo Närhi, kiitos tämänkertaisista opetuksista. Kiitos paljon. Kiitos, kun olet ollut mukana tässä jaksossa. Me jatkamme edelleenkin näitä mielenkiintoisten aiheiden käsittelyä. Vihan aika, mielenkiintoista, jopa pelottavaa, mutta Raamatun mukaan me voimme lohduttaa toinen toisemme näillä sanoilla, että seurakunta voi olla paremmissa juhlissa sillä aikaa. Jatka jaksojen seuraamista
ohjelmasarjan nimemme on Raamattu ja ihmiskunnan tulevaisuus. Siunausta sinulle. Jos haluat tukea Raamattu ja ihmiskunnan tulevaisuusohjelmaa, niin soita numeroon 0600 101 77 tai lähetä tekstiviesti numeroon 16499. Voit myös antaa tukesi ruudussa näkyvälle pankkitilille viitteellä 2011. Kiitos lahjoituksestasi.